Termosa, tervetuloa tekniikkaluolaan. Nyt otetaan näin keskiviikkona tämmöinen nopea video, koska Apple julkisti iPhone SE-mallin. Ja nyt katsotaan vain, että mitä se oikein pitää sisällään. Eli siis pähkinänkuoressa iPhone SE on hyvinkin perinteisen näköinen iPhone, eli iPhone 8 tyyppinen laite, mihin on sitten tungettu vähän ruutisempaa speksiä sisällä. Tässä on siis 4,7-tuumainen näyttö. Se on LCD-näyttö. Ei mikään huippunäyttö, mutta varmasti ihan pätevä tähän laitteeseen. Järjestelmäpiirinä tässä on A13 Bionic, eli sama mikä on iPhone 11 ja 11 Prossa. Eli sen puolesta kyllä pitäisi käydä ja kukkua ihan oikeinkin hyvin. Pääkamera on 12 megapikselin räpsytin 1.8 aukolla ja tämä taipuu jopa 4K60fps videokuvaukseen. Eli todennäköisesti sama, mikä on juurikin iPhone 11 sen toi pääkamera. Etukameran virkaa hoitaa 7 megapikselin räpsytin, joka taipuu Full HD 30fps videokuvaukseen. Värivaihtoehtoja tässä on musta, valkoinen ja punainen. Ja tallennustilavaihtoehto on noin perinteiset 64 gigaa, 128 gigaa ja 256 gigaa. Ja hinnat sitten menee näiden mukaan. Eli Suomen hinnat on sitten 499, 549 ja 669. Luonnon elementtejä tämä kone kestää IP67 luokituksen oikeuttavaan määrään asti. Ja koska tämä laite omaa tämmöisen niin sanotusti perinteisen muotoilun, niin tästä löytyy se joidenkin kaipaama kotinappi, missä on sormenjälkilukija. Eli ei ole mitään Face ID:tä tai vastaavaa, vaan ihan perinteisesti peukalolla pääsee sisään. No takakuori tässä on lasia, eli tässä on myös langaton lataus. Ja tämä kyllä tukee pikalatausta, mutta sitä pikalaturia ei tässä tule mukana. Ihan niin kuin ei iPhone 11 senkaan mukana. Miksi tulisikaan? Apple on Apple. Ennakkotilaukset alkaa 17.4. kello 15. Ja sitten ensimmäiset laitteet toimitetaan 24.4. Mitä mieltä oot? Onko tämmöiselle niin sanotusti retrolaitteelle tilausta vai onko tämä nyt ihan turha laitos kokonaisuudessaan? Mä uskoisin, että tämmöiselle kuitenkin niin sanotusti perinteisen tyyliselle koneelle, missä on kuitenkin hyvät speksit, niin kyllä sille on varmasti kysyntää. Niin oli tuolle vanhallekin iPhone SE:lle aikanaan. Niin kyllä mä uskoisin, että tääkin myy ihan mukavasti. Ja tää on kuitenkin semmonen kohtuuhintainen kone ja ihan hyvillä spekseillä. Okei, näyttö ei ehkä ole se, mihinkä nyt on totuttu, että isompaa, että koko etupuoli on näyttöä. Mutta kyllä mä yhä edelleen uskoisin, että tällekin puhelintyypille on tilausta. Mutta tosiaan, kerro oma mielipiteesi tuossa alhaalla, onko tämä Applelta hitti vai huti. Tässä tämmönen nopea katsaus iPhone SE:hen. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä yläpeukkua, pistä videojakoon ja kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.